pakko kysyä, miten te pystytte katsomaan itseänne peilistä? Okei, herra toimittaja, te olette vissiin... Okei, chatti. Kukas tää toimittaja on? Chatti, kukas tää toimittaja on? Hän on niin sigma, että sanoo presidentille, että miten pystytte kattoo itteenne peilistä. Äijä, kato ittees eka peilistä. Mä veikkaan, että sä oot aika goofyn näköinen jätkää. Itseänne peilistä. Tämä golfkaverinne, hän on julistanut sodan tutkittua tietoa vastaan. Hän murentaa parhaillaan kansanterveyttä, hänen hallintonsa siis, ilmastoa, yliopistolaitosta, tasa-arvoa, suhteita NATOon. Ja tässä on hyvä muistuttaa, eikö niin, että nämä ovat kaikki asioita, joiden varaan varsinkin te olette rakentanut koko poliittisen uranne näiden asioiden puolustamiseen. Pakko kysyä, miten te pystytte katsomaan itseänne peilistä? Lukiks tossa sen nimi? Lukiks tossa sen nimi? Olette rakentanut. Jan Andersson. Miten mä arvasin, tää näyttää tältä? Setti ylläri. Tää sano president Stubbille, miten te voitte katsoa ittenne peilistä. Mä haluan kysyä sulta, että miten sä voit katsoa sun omaa leviävää läskinaamaa peilistä. Oh my days. Tää äijä sano Stubbille, miten sä voit katsoa ittees peilistä vai? Tää äijä. Tän näköinen äijä. Tän näköinen äijä rupee fronttaa meidän vitu pressalle vai? Tän näköinen äijä fronttaa meidän toivottavasti toivotaan Stubbi jauhottaa tän. Toivottavasti Stubbi servaa tän tässä. Koko poliittisen uranne näiden asioiden puolustamiseen. Pakko kysyä, miten te pystytte katsomaan itseänne peilistä kaiken trumpilaisen golfaamisen ja kehumisen jälkeen? Olen ilman muuta henkeä ja vereen avoimen yhteiskunnan puolustaja. Olen varttunut kylmän sodan jälkeisessä ajassa. Uskon vahvasti liberaaliin demokratiaan, avoimeen yhteiskuntaan, vapauteen, oikeusvaltioon. Servaa Stubbi, servaa se. Hänellä on vähän erilainen tulokulma välillä. Mutta sitten samalla realismia on se, että pienenä maana, jos haluaa tuloksia, niin pitää myös tulla toimeen sellaisten toimijoiden kanssa, joiden kanssa emme aina välttämättä arvoja jaa. Ehkä hyvänä esimerkkinä voi ottaa muinaisen Neuvostoliiton ja jopa Venäjän. Emmehän me voi sanoa, että olemme samoilla linjoilla esimerkiksi Putinin kanssa, ja silti olemme parisikymmentä vuotta yhteistyötä hänen kanssaan hyvin läheisesti. Servaa se Stubbi! Kerro sille! Kerro se Stubbi! Tehnyt. Me pyrimme vaikuttamaan Yhdysvaltain toimiin parhaalla mahdollisella tavalla.